Oi voi tätä sadetta. Saisipa edes jotain herkkua suuhunsa. No saamasi pitää. Suu auki ja silmät kiinni. Tulen juuri osuuskaupasta ja minulla on SOK:n herkullisia suklaamakeita. Avaat pian suusi, jos mielesi tekee jotakin hyvää. Tammi, ei minunkaan suuni tuohasta ole. Popsi paikaseni, ne ovat terveellisiä ja ravitsevia. Niin ovatkin. Kylpyviinat ovat ihania ja mukavia. Ne ovat käytännöllisiä kotioloissakin. Niin ovat. Ja samoin ovat SOK:n monenlaiset alusvaatteetkin kerrassaan erilaisia. Todellakin. Sukat aivan suuremmoisia, niin siroja ja kestäviä. Ai ihania. Lähdetäänpäs yhdessä osuuskauppaan tutustumaan SOK:n neulomon ja trikootehtaan laatuvalikoimaan. Siellä loikaa naisten paratiisi. Sinäpäs sen sanoit. Sieltä saa laihallakin kukkarolla sievää ja kaunista. Ja kaikki niin kaunista ja silmää hivelevää.